Ilpo Eskola, RST-stiilistä. RST-stiili pääidea ja mistä yritys on alun perin lähtenyt, niin on valmistaa karjapuskureita ja lisävalotelineitä kuorma-autoihin ja pakettiautoihin. Valorautojen pääasiallinen tarkoitus on, että saadaan kiinnitettyä fiksusti kuorma-autojen katolle ja keulaa lisävalot tukevasti. Ja nykyään niihin valorautoihin monesti laitetaan parkkivaloja ja tasovilikkuja, että saadaan yhteen pakettiin kaikki siististi. Karjapuskurin tärkein tehtävä on suojata ajoneuvon keulaa, etenkin eläinvahingoissa ynnä muissa pienemmissä kolareissa. Että se, vaikka tulee pieni kolari tai eläin hyppää eteen, niin matka jatkuu ja puskuri voi aina korjata. RST-stiilin päätoimipaikka sijaitsee Nivalassa, jossa tapahtuu suunnittelu ja valmistus. Lisäksi toinen toimipiste löytyy Pirkkalasta. Meitä on yhteensä noin 35 henkilöä. Olemme kehittyneet täyden palvelun varustelutaloksi. Maahan tuomme johtavan lisävalovalmistajan Latzerin tuotteita.